Hei vaan kaikki mediakasvatusfoorumin osallistujat ja tervehdys täältä opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Joskin, jos tarkkaan katsoo tätä mun kuvaa tai videota, niin huomaa, että ehkä on kyseessä enemmänkin etätyöpisteeltä lähetetty videotervehdys. Mutta mennään asiaan. Viime joulukuussa opetus- ja kulttuuriministeriö julkaisi kansalliset medialukutaitolinjaukset ja sen dokumentin työvalmistelussa kovin moni teistä olikin jo mukana ja iso kiitos jo tässä vaiheessa siitä teille kaikille. Linjaukset on iso osa suomalaisen mediakasvatuksen kehittämistä yhteisen suunnan mukaisesti. Mutta se seuraava askel varmaan aina linjauksissa onkin, että miten ne saadaan sitten käytäntöön, miten sen näkyy siellä arjessa, esimerkiksi opetuksessa ja oppimisessa. Me ollaan lähdetty sitä tämän hallituskauden aikana miettimään uudet lukutaidot-hankkeen osalta tai sen yhteydessä. Uudet lukutaidot-hanke on perustettu ja sen tavoitteena on tukea medialukutaidon, TVT-taitojen ja ohjelmoinnin taitojen kehittymistä varhaiskasvatuksessa, esi- ja perusopetuksessa. Niiden taitojen kehittymisen lisäksi tai ehkä sen ohella yksi toinen keskeinen toimenpide siinä on parantaa ja kehittää niitä opetuksen käytäntöjä, että kuinka laaja-alaiset osaamisalueet, joiden sisällä esimerkiksi mediakasvatustaidot, medialukutaidot ovat, niin miten niitä opetuskäytäntöjä pystytään parantamaan siellä opetustilanteessa ympäri Suomea. Tämän uudet lukutaidot kehittämisohjelman toteutus on annettu opetushallituksen ja KAVin tehtäväksi, ja he tekevät sitä tiukassa yhteistyössä ja ministeriön ohjauksessa toki. Kuitenkin se ehkä keskeinen työ tai ehkä ne keskeiset tulokset, ainakin me toivotaan, tapahtuu kansallisessa yhteistyössä asiantuntijaverkostojen kautta ja myöhemmin paikallisten pilottihankkeiden kautta, joista viimeistään ensi vuoden alussa tulee sitten ministeriön sivuillekin tietoa, mutta ehkä parhaiten kuulette siitä tuosta uudet lukutaidot-hankkeen koordinaattoreiden ja opetushallituksen ja KAVin ihmisten kautta. Uudet lukutaidot puolestaan on osa Oikeus oppia -ohjelmaa, joka on tämän hallituskauden yksi keskeisiä ohjelmia ja toimenpiteitä. Oikeus oppia -ohjelman avulla pyritään vahvistamaan varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen laatua ja tasa-arvoa. Tavoitteena on kaventaa ja ennaltaehkäistä oppimiseroja ja vahvistaa oppimisen tukea. Nämä kaikki on kuitenkin myös erittäin tärkeitä asioita mediakasvatuksen parissa. Uudet lukutaidot -kehittämisohjelma on ministeriössä toistaiseksi isompia, mutta se ei millään tavalla ole ainoita keinoja tukea lasten ja nuorten mediamaailmassa tarvittavia taitoja ja näiden medialukutaitolinjausten jalkauttamista. Kulttuuripolitiikan toimiala on perinteisen tapaan tänäkin vuonna jakanut avustuksia nimenomaan mediakasvatuksen kehittämiseen, jonka lisäksi opetus- ja kulttuuriministeriön rahoituksella on käynnissä esimerkiksi useita alueellisia hankkeita lasten nettiin liittyvien turvataitojen kehittämiseksi. Lapsista ja nuorista on puhuttu paljon, mutta medialukutaitoa, kuten te varmaan minua vielä paremmin tiedätte, niin tarvitaan läpi koko elämänkaaren. Ja siksi myös näitä mediakasvatuksen toimenpiteitä onkin suunnattava kaikenikäiselle väestölle. Ja yhtenä käytännön esimerkkinä näistä toimenpiteistä on juuri opetushallituksen sulkeutun avustushaku, jolla pyrittiin kehittämään nuorten ja aikuisten lukutaitoja. Ja erityisesti aikuisväestön medialukutaidon kehittämisessä on paljon tehtävänä vielä. Meillä on toki saman aikaan tiedossa, että meillä kasvaa jatkuvasti uusia lasten ja nuorten ikäluokkia, jotka tarvitsevat mediakasvatusta arjessaan. Saman aikaan jokaisen kasvavan ikäluokan mukana myös se mediakasvatuskenttä muuttuu, joka toki luo omia haasteitaan sitten siihen mediakasvatukseen. Mutta medialukutaitoa ei siis mitenkään voida edistää ainoastaan semmoinen keskivertokansalainen mielessämme, vaan siinä tarvitaan herkkyyttä ja erilaisia toimenpiteitä, moninaisia toimenpiteitä, erilaisia hyviä käytäntöjä, miten kaikkien kohderyhmien tarpeet otetaan huomioon ja osataan suunnitella toimintaa niiden mukaiseksi. Mediakasvattajien yhteistyötä monien muiden ammattiryhmien ja kansalaisten kanssa tarvitaan, että medialukutaidon oppiminen on aidosti kaikille mahdollista Suomessa. Mutta näin opetus- ja kulttuuriministerin puolesta en käytä enempää teidän kallista aikaa, mutta haluan kuitenkin vielä lopuksi
kiittää teitä kaikkia teidän työstä medialukutaidon edistämiseksi ja toivotan kaikille erittäin antoisaa foorumipäivää.